Moikka ja tervetuloa mukaan mun tiistai-päivään. Tiedättekö mitä mulle tapahtui? Mä aloin siirtää tämän vlogin matskuja tietokoneelle, niin mun tietokone sanoi vaan bzz, ja se sammu kesken, kun mä olin siirtämässä niitä tiedostoja, ja nyt mä en löydä niitä mistään. Ei siinä mennyt onneksi kuin ihan joitakin pätkiä, mitä ennen kuvasin, ennen kuin tulin tähän pesenemään näitä mattoja. Sanoin muun muassa, että edellisenä päivänä, kun pesin mattoja, niin laitoin naapurille viestiä, että hei, jos sulla on jotain mattoja, mitä haluat pestä, niin tässä olisi setup valaamina, että ei muuta kuin tuu tähän pesemään. On iso tämä pressu, että sä mahtuu samaan aikaan pesee useampaa mattoa, niin hän tuli sitten tähän kaveriksi pesemään. Oli oikein rattosaa pestä mattoja. Siis kattokaa tota likaa, mitä tuosta lähti tuosta matosta. Toki siinä varmaan osa tuo väri on niin kuin mäntysuovasta, mutta siis kyllä näki ihan niin kuin silmällä, että miten niin kuin likaa lähti. Tämä on ihan niin kuin uusi tämä matto taas. Edellisenä iltana mä öljysin tämän meidän terassin ja nyt tässä niin varovasti kokeilin, että pystyisikö siihen mennä jo kulkemaan. Pikkasen tuntui nahkealta, niin mä ajattelin, että antaa se vielä hetken aikaa kuivua ennen kuin vihtii mennä sinne kulkemaan. Sen sijaan aloin peseen Almaa nyt tällä uudella Juupin shampoolla, mitä ostin. Mulla ei ole koskaan ennen ollut tätä. Paikka. Minä hinkkasin niin maan perusteellisesti nyt tuota koiraa. Ja musta tuntuu, että Almaakin alkoi jo vähän yhdessä vaiheessa kyllästyttää. Se oli ihan silleen, että no niin, voitko jo lopettaa. Mutta siis toi irtoavan karvan määrä oli niin satisfying, että hyvä, mä monessa kohtaa tässäkin vaan ajattelen, että no, onneksi nämä karvat ei ainakaan nyt ole sitten sisällä. Sitten mä vielä rasvasin vähän Alman tassuja ja putsasin korvat. Alma ei oikein korvien putsaamisesta tykkää, mutta ei se nyt sitä hirveästi vastustelekaan. Valmis! Tuutko sä hakee herkku? Täällä näin, sit sä hakee herkku. Seiso. Hyvä. Oi että, mulla on semmonen olo, että mä oon niinkö päästä varpaisiin täynnä Alman karvoja. No niin, Alma pesty ja kylppärin lattialta kaavittu Alma karvat yhteen kasaan. Mun täytyy lähteä nyt hakemaan Rasmus, mutta siis tää oli kätevä. Oho, tääkin on vaan täynnä Alman karvoja. Mutta siis erittäin kätevä, kun täällä on nää viivat. Koiran koko, pikkukoira keskikokoinen tai sitten oli tämmönen maksikokoinen. Vettä pistettiin tuohon 1:40, kun se piti laimentaa 1:40 ja sitten tuo viimeinen väli sitä shampoota. Vitsi miten helppoa. Ja siis joo, tää pullo maksoi ehkä vähän enemmän kuin joku marketista ostettu koirashampoo, mutta tämähän tulee kestää vaikka kuinka monta pesua, koska nyt siitä meni siis ihan pikkumäärä tohon noin. Mulla on nyt kyllä semmonen olo, että mun tekis mieli tää kylppäri pestä niin lattiasta kattoon. Tai itseasiassa mun tekis mieli koko meidän talo pestä lattiasta kattoon. Jynssätä lattiat ja
Sitten mä mietin, että kannattaako noita mattoja edes laittaa vielä lattialle, kun kuitenkin lapset juoksee avojaloin pihalle ja sisälle, että todellakaan joka välissä jaksalla. Miten jalat? Toisaalta olisi kiva, kun riippiihullissa olisi matot lattialla. Mites muut lapsiperheelliset, jos te olette pessy matot, niin laitoitteko ne jo takas lattialle vai ottaako ne niitä kelejä, kun ei enää kuljeta avojaloin pihalla? Mä mietin, että ainakin nyt varmaan makkareihin voisi laittaa ja sitten olohuoneen maton, mutta muita vähän mietin. Ihan kun suoraan sanon nyt, niin musta tuntuu siltä, että tässä mun hommassa ei ole päätä eikä häntää ja mä meen vaan silleen paikasta A paikkaan B. Mä tein tonne TikTokiin, voitte kai katsoa jos haluatte, mun TikTokia on Janita Komo, on siellä erittäin epäaktiivinen, mut nyt tein pitkän tauon jälkeen yhden TikTokin, niin mulla on just semmonen olo, niin kuin siinä TikTokin, no mä jaoin sen Instastorinkin, niin mulla on just semmonen olo, että mä meen vaan tälleen niinku, tässä ei ole nyt päätä eikä häntä, mut kattokaa, mitä mä löysin. Minä tässä imuroin pitkästä aikaa tällä keskuspölyimurilla, kun se tässä lojuu lattialla, niin siirsin tämän, mihin meillä lehet kerätään. Tiri! Täältä löytyi. Kattoko joku, oliko se viime vlogissa, kun mä sanoin, kun tuosta ulkohanasta puuttuu se juttu, millä se hanan saa auki. Nyt on. Täällä meillä on siis niin järkyttävä kaos tällä hetkellä, että mä ajattelin, että mä teen tämmöisen niinku pre-siivouksen, ennen kuin sitten oikein niinku varsinaisesti siivotaan. Mutta semmoisen, että mä nyt laitan tavarat paikoille ja vähän imuroin. Ja sitten luultavasti, olisiko se torstai sitten, siivouspäivä. Ja tässä vaiheessa editointia mun tietokone teki sen taas, eli sammu ihan yhtäkkiä kesken kaiken. Ja sit mulla kestikin aika kauan ennen kuin pääsin taas tähän pisteeseen, eli jatkamaan tätä editointia. Ja mä oon ihan nyt pelko siellä, tässä teen tätä videota, että milloin tää kone taas sammuu. Pikaisella googlettamisella niin pöly sanottiin yksi syyksi, eli tietokone ylikuumenee ja sitten sen takia se sammuu. No, huomisella videolla tästä vähän sitten lisää, mutta mä oon semmonen ihminen, että jos tekniikka ei toimi, niin mulla menee hermot. Siis mulla menee hermot, mä en kestä sitä. Mun tää päivä on mennyt vähän nyt uusiin puihin, mutta joo, innostuin tuossa illalla vielä kylppäriä hinkkaamaan vähän höyryllä pesin ja sitten lattian pesin. Siis kyllä niinkö tää on niin ihanaa, kun sä saat jonkun paikan viimeisen päälle puhtaaksi. Sitten ollaan seuraavassa päivässä. Kello on vähän yli 2. Uusi vlogi pitäisi olla jo YouTubessa, mutta ei oo. Kuvaan vasta tätä lopetuspätkää. Joo. Tietsikka ongelmia. Mulla menee käpy. Mä en tiedä kauan toi kestää. Musta tuntuu, että se ylikuumenee. Mä kokeilin tuolta takaa, niin se tuntuu tosi kuumalta. Lopetetaan kuitenkin positiiviseen tää vlogi. Alma on ihan tajuttoman puhas koira.
Siis toi shampoo oli todella hyvä. Voin lämpimästi suositella. Ottakaa, mä käyn hakemaan sen. Missä se on? Laitoinko mä ne tänne? Täällä. Tämmönen vähän nyt häikäisee, mutta Jupin Professional 1:40 Shampoo Ultra Decreasing. Todella hyvä. Todella hyvä. Voin lämpimästi suositella. Vai mitä, Alma? Ootko sä samaa mieltä? Mihin sä oot menossa? Mikä sulla on suussa? Elää näytä peppua tänne kameraan. Alma on menossa pihalle. Kohta lähetä. Ihanaan tuntunen toi turkki. Tosi, siis oikeesti, ei oo koskaan varmaan ollut näin puhaa salman turkki ja sitten tuoksuu hyvälle. Mutta ei tuoksu silleen, tiettäkö, että niinku lemahtais, vaan että tää niinku... Oi. Jos teillä on oikein likainen koira, niin ostakaa tota. No joo, mutta Alma on puhas, tuoksuu hyvälle, lähtee karvaa edelleen, mutta... Hei, kiitos todella paljon, kun sä katsoit tämän vlogin. Nyt mä menen nopeasti laittamaan tämän klipin tähän vlogin perään ja sitten lataan tämän YouTubeen. Ja tähän päivään. Nähdään huomenna. Moikka!